Joo, Vespa tässä taas, morjes. Oikein mukavaa joulun aikaa kautta uuden vuoden alkua, jos silloin tätä videoa kattelette. Se olisi taas 5D-logikirjapäivitys. En tiedä, kuinka monessa logikirja tämä nyt on, onko tämä nyt 7. vai 8., mutta sillä ei ole mitään merkitystä sinänsä. On taas tapahtunut mielenkiintoisia juttuja, eli on mennyt nukkumaan ja sitten on tietoisuus siirretty. Unimaailmassa me aina seikkaillaan jossain, astraalimatkaillaan niin sanotusti. Ja nähdään enemmän ehkä normikin unia, mutta sieltä sitten voidaan tietoisuus siirtää. Ja mä kutsun näitä sitten visiouniksi. Eli ne on semmoisia realistisempia unia, mitkä muistaa paremmin ja liittyy näihin samoihin juttuihin. Eli mua on paljon viety aluksille, mä oon niistä jonkun verran kertonut. Eri osastoilla pyörinyt sitten, laboratorio-osastoilla ja muuta. Tai siis semmoinen niin kuin medikaali laboratorio-osasto, sitten on niitä käytäviä. Sitten siellä on erilaisia viihdeosastoja ja tämmöisiä hengailualueita ja muita. Ja on jopa käynyt semmoisella, tai kävelyohje semmoisesta, missä on niinku sen psykiatrinen osasto. Eli jos aluksella sitten tulee jonkinlaisia ongelmia, kun on monia eri kulttuureja ja lajeja, niin sitten keskenään saattaa tulla. Sitten myös joku saattaa saada vaikka psykoottisen kohtauksen. Jos ei ole tottunut noihin meininkeihin, kun on aloittelija ja muuta, niin saattaa vähän päässä. Saattaa tarvita psykiatrista apua. Okei, mutta kerrotaan tästä uusimmasta kokemuksesta. Mä olin tuossa vähän aikaa sitten kvanttihyppy. Tässä varmaan tarkistaa, mutta se on, kyllä mä luultavasti muistan oikein. Eli kvanttihyppy-podcastissa olin vieraana. Ja numero jakso 42 muistaakseni oli se. Jos pistätte hakoja, on kvanttihyppy ja Vespa, niin se löytyy. Se pitäisi olla noissa SoundCloud, Spotify, mitä näitä on. Niin sieltä löytyy kvanttihyppy. Siellä on myös nyt sitten tuli uusi jakso sen jälkeen, missä puhutaan taas tuosta transsurfingista. Se on mielenkiintoinen aihe myös. Mutta olin siellä, siellä mä kerroin eka kertaa tämän kokemuksen, mutta mulla on myös uusi, mitä mä en ole kertonut missään vielä. Paitsi yhdessä, no Suomen Galaktisen liiton Facebook-ryhmässä on siellä kertonut. Kansi sinnekin liittyy Suomen Galaktisen, eli Facebookissa on Suomen Galaktinen liitto, ryhmä myös, ja tutustukaa sivustoon myös. Mennään tähän kokemukseen, hei. Mä oon vähän kirjoitellut ylös tähän, mutta mä niin kuin osittain nyt kerron aluksi ulkomuistista, ja mä katson sitten tästä, että onko mä muistanut kaikki sanoa. Elikkä, mut siirrettiin semmoiseen, niin kuin, mä olin semmoisessa tilassa, missä mä näin niin kuin rakennetaan alusta. Eli se oli jonkinlainen emoaluksen hangaari, tai tämmöinen, mihin tullaan sisään. Ja sinne sitten tulee alukset kautta, siellä myös sitten kootaan niitä aluksia. Niin mä näin, kun semmoista alusta kootaan, että sehän niin kuin tulee osia tällään. Ja se oli täysin valkoisen värinen, mutta siinä oli mustia symboleita. Muun muassa se, tiedätte varmaan sen Target-firman logo, mikä Amerikoissa oli. Eli pyöreä ympyrä, minkä keskellä on pisteet. Vähän niin kuin maalitaulu. Sen näköinen oli yksi näistä logoista tai symboleista, mitä siinä oli. Ja mä näytän kohta, mä tein AI-ohjelmalla muutaman kuvan, annoin syötin sinne tietoa ja se rakentaa sen pohjalla kuvia, niin se aika lähelle sitten se osasi niin kuin kuvainnollista niitä, minkälainen se alus oli. Mutta se fiilis oli mulla vaan siinä, se kesti ehkä minuutin pari jotain lyhyen aikaa ja mä olin vaan siinä, mä katsoin vaan kun ne osat tulee. Se näytti, että siellä olisi niin kuin se valkoinen alus, missä tulee niin kuin kaksi siipeä tai kaksi semmoista ulokettä, mä en sata varmaan osaa sanoa, oliko ne siipiä, miten ne oli. Tuli sellainen fiilis, että se oli ehkä joku tämmöinen science-tutkimusalus, eli semmoinen, mikä sitten kerää jotain näyttöä tai muuta, mutta mä en tiedä, kun se oli vielä kesken siinä. Mutta mä olin vaan silleen niin kuin suu auki, ja mä sanon muut sanottua kuin vau. Mä olin silleen, että vau, että tää on niin kuin siistiä, että se niin kuin, mä olin vaan vau, ihan suu auki silleen, kun se oli niin hieno nähdä, tiedätkö, kun en mä koskaan nähnyt, miten aluksia tehdään. Niin toi oli hieno. Ja se oli vaan niin kaunista siisti jotenkin. Mä oon kirjoittanut tähän, että joo, se oli jotenkin niin hienoa, kaunista ja coolia. Olin kuin pikkulapsi katsoessa, niin kun ihka aito varsallus rakentui silmäni edessä. Okei, katsotaan, onko mä kertonut kaikki on mustat symbolit, jotka ilmeisesti kuvasivat sen toimintoja ja minkä luokan alus se on niin edespäin. Että onko se tiedealus, onko se sota-alus, minkälainen alus se on, niin siinä on ne symbolit kuvasi sitä, ketä se aluksen omistaa, mihin ryhtymänsä kuuluu, mitkä protokollat silloin, millä alueella se saa liikkua, tämmöisiä varmaan niin kuin niihin liittyen symbolit. Ja sitten mä oon spekuloinut, että se olisi mahdollisesti ollut tämä Viarra, eli se Andromedaista demo-alus,
Mä olisin sen sisällä ollut siellä hangarissa, mutta se voi olla mikä tahansa, mä en pysty tuota varmistaa. Joo, sitten mä oon kirjoittanut se tierasta enemmän, että se on semmoinen todella iso alus, missä on sitten niin kuin useissa kerroksissa on juttu, ja siellä on muun muassa oma eläintarha, missä eläimet ei ole häkeissä, vaan ne on niin kuin se on kilometrien iso semmoinen alue, missä on ihan oma järvi ja on metsää ja muuta ja on keinotekoiset valot ja sen tuntuu, että se olisi niin kuin aurinko kaikkea. Kun sä menet tarpeeksi ylös sitten hisseellä, niin sä huomaat, että siellä on semmoinen valaistus siellä katossa, että se ei ole niin kuin, tietenkään ei ole sille, että aurinko, vaan se on niin kuin, mutta se tuntuu siltä, kun siellä on kaikki metsät, siellä elämät liikkuu vapaana, siellä on niin kuin kilometrejä aluetta. Et semmoinen, ja sitten on nämä viihdealueet ja sitten on nämä, mistä ohjataan alusta ja niin edespäin, on erilaisia juttuja. Medikaalialueet ja muut, mistä mä oon kertonut, on niitä, muistaakseni näissä 5D-okikirjavideoissa on just kertonut niistä aikaisemmista kokemuksista siellä aluksella. Eli on näytetty eri puolia. Mä kohta kerron siitä, kun mut vietiin sinne semmoiseen simulaatioviihdeosastolle. Käydään tää aluksi läpi, ja mulla on tässä niinku kaksi siis. Automaation avulla se rakentui, mä en keskittynyt niin paljon siihen, että mitkä sitä rakenti, vaan ne jotenkin koostui ne palat. Ehkä siinä oli joku käsi, mikä nostaa, niin kuin, mitä meidänkin tehtaissa on. En tiedä, en osaa sanoa, mä en muista, enkin kiinnittänyt niin paljon huomioon. En tiedä, olisiko ne sitten vaan niin kuin levitoinut paikalle ja siinä sitten jotenkin myös. En tiedä, mun mielestä ei ollut silleen, mutta en voi satavarmaksi sanoa tuota. Joo, koko oli ehkä noin 4-5 auton verran, että sinne meni se ehkä semmoinen 20 ihmistä. Eli aika pieni alus, ehkä jonkinlainen tutkimusalus sitten oli se. Mutta vaikeampi sanoa koko, kun mä en, no, tolleen se tuntui siinä, kun se rakentui meidän edessä. Mä ymmärsin siitä etäisyydestä ja koon perusteella tällainen. Joo, sitten mun näytettiin tuohon liittyen jotain informaatiota annettiin, missä mun näytettiin euron kolikkoa. Ja että se olisi niin kuin vanhaa teknologiaa sillä tavalla siinä näytettiin. Se vaikutti sen niin kaukaiselta muistaa, että kuinka kivikautista tämä on niin kuin mun näytettiin euron kolikkoa. Tiiäks. Että se on niin kuin, kerrottiin, että meidän euron aika alkaa olla lopussa. Jos tiedätte taustalla, miten systeemit, Nesar, Gesar ja muut toimii, niin ja mitä on jo käytössä useissa maissa, kaikki ei ole enää Swift-järjestelmässä, mihin kuuluu visat ja muut, vaan ne on siinä toisessa, mä en muista sen nimessä, BRICSissä on aika moni nyt. Eli isoja muun muassa rahasiirtoja maiden välillä ei tehäkään niin helposti enää, koska pitää olla se oikea valuutta sitten siinä, tai oma järjestelmä. Ja samaan aikaan ei pysty sitten noin vaan luomaan tyhjästä rahaa, koska meillä on menossa siihen pikkuhiljaa. Mutta se alus, että miltä se näytti, niin mä voisin näyttää. Mä tein muutaman veroksen AI-ohjelmalla, mutta katsotaan nyt, mikä näissä on. Niinku, tai siis niitä oli joku parikymmentä, mä otin niistä niinku pari semmoista, mitkä parhaiten kuvasi sitä. Niin about tällainen, tässä näkyy, että tässä on niinku nämä ulokketapat silleen tällainen, ja sitten tämä tulisi kanssa. Ja mä en muista, oliko siinä saumoja, en muista, musta tuntuu, että se oli vähän niinku yhtä osaa, en tiedä, saattoi olla saumatkin. Mutta tämä on itse asiassa aika lähellä, kun mä kirjoitin, että and black symbols, niitä osas laittaa vähän tuommoinen koukero ja sitten tuommoinen, niin tämmöisiä, mutta sitten siinä oli enemmän myös niitä. Tollainen kuva, ja koitan saada sen toisen kuvan kanssa samalla teillä. Tässä on nyt tämä toinen kuva sitten, että miltä se näyttää sapaat ylhäältä päin, vaikka nämä on vähän eri mallit, nämä kaksi eri kuvaa. Tämä näyttää semmoiselta Science-alukselta just, että siinä on vähän tämmöistä mustaa sitten, mutta niitä logoja ei nyt näy, ne voisi olla tuolla sivussa jossain, tai pohjassakin. Sitten tässä on jonkinlainen säädös, millä pystytään skannaa aluetta esimerkiksi. Tämä on nyt laskeutumassa jollekin planeetalle. Aika hieno. Mä en muista, se oliko se Stable Diffusion se ohjelma, millä mä tein näitä. Kun näitä on monia erilaisia, mutta se on se ilmanen, millä mä tein. Alright, eli tossa oli toi eka. Mennään siihen seuraavaan kokemukseen sitten. Ja tää oli nyt tän ihan lähiaikana tää. Toi aikaisempi oli vähän aiemmin. Ja tää oli nyt sitten enemmän niin kuin lähiaikana tää. Ja joo, mä backtrackkaan vähän tossa. Koitan tämänkin muistaa aluksi alkumuistista, no vaikka siitä ulkomuistista, ja sitten mä katon tosta tekstistä läpi, että onks mä, kun mulla on täällä ylhäällä Facebookissa. Katoin, että mä oon muistanut kaikki kertoa, mutta joo. Eli olin taas menossa nukkuun normaalisti, ja sit sieltä tietoisuus siirrettiin, ja mä oon nyt sitten, en oo siellä hangaarissa, vaan mä oon toisella aluksella. Tai siis niin kuin toisessa kohtaa, mä en tiedä onko tämä sama alus kuin se toinen, vaikea sanoa.
mä veikkaan, että on eri, mutta kerron kohta siitä, että miksi mä veikkaan, että on eri. Tämä ei ainakaan se vieraan käsittääkseni ole. Mutta tota, joo, mä oon siellä niinku, kävelemässä ja hengailemassa. Kyllä se tapahtuu sillä tavalla, kun tietoisuus siirretään unesta. Sä voit jossain harvinaisessa tapauksessa olla sun astraalikehossa siellä. Ja ehkä se on mahdollista myös. Mutta mä itse ajattelen, että se menee sillä tavalla, että siellä on niinku, siellä on näitä tietynlaisia psyykikoita. Eli siellä on henkilö, joka on osaa käyttää sen niinku henkisiä voimia. Siellä on tyyppi, joka osaa käyttää sen henkisiä voimia, on niin sanottu psyykikko. Ja hän sitten on omassa kehossaan, mutta hän voi ottaa myös matkalaisia siihen kehoon. Eli voidaan, okei, nyt täällä on, nyt on hei yksi, haluatko ottaa tämän? Okei, otan. Siirretään, eli se on sitten, se antaa ohjata sitten, että okei, nyt Vespa on täällä ja sitten Vespa saa kävellä ihan rauhassa, mutta se on siinä mukana myös. Se on siinä vähän taustalla, se voi vaikuttaa, jos on jotain juttuja ja tälleen, niin, ja silloin olisi toi kävellä siellä alueella. Eli se psyykkö on sitten se, joka niinku omistaa aina sen kehon, mutta se on siinä vaan taustalla antaa tälleen. Eli mut oli luultavasti siirretty semmoisen kehon, koska mulla on myös ollut yhden aluksella, on kertonut siitäkin tämä yksi pintikokemus, niin tota, siinä muun muassa vedin lippiksen silmille. Mä en tiedä, voiko astraalikeholla olla vaatteet, ehkä sekin on mahdollista, mutta tuntuu, että mä olin sen yhden pintin kehossa, koska se tykkää muun muassa käyttää lippiksiä. Sitten on myös tehty kuvia siitä, missä on se lippis päässyt tälleen. Mutta joo, niin tota, olin luultavasti yhden psyykikon kehossa, ja tota, vähän poisti tätä, miten nämä hommat toimii näissä, mutta menen sitten siellä vain jonkinlaisessa semmoisessa viihdeosastossa, missä on niinku kaikenlaisia immersio-simulaatiolaitteita ja muuta. Siinä on muun muassa sitten oli semmoinen arcade-kone, missä on niinku ratti. Ja mä muistan, että mä oon yhdessä aikaisemmassa kokemuksessa pelannut sitä. Vaikka siinä on se ratti, niin se menee immersioon myös. Eli sä näet sen niinku eri tavalla kuin normisti. Mutta se oli kuitenkin, että se oli niinku osittain käsittääkseni meidän teknologiaa. Eli vähän sen arcade-tyylinen. Mutta siellä oli lisätty se immersio. Ja tota, se on niin kuin normi autopeli, minkä sä näet sieltä yläpuolelta kuitenkin. Sä et ole siinä niin kuin auton sisällä, vaan sä näet sieltä yläpuolelta. Tai siinä ehkä pystyy vaihtamaan kuvakulmaa, mutta mä oon ainakin muistanut, että mä oon ohjannut niin kuin sitä yläpuolelta sitä. Okei, mutta kuitenkin. Ja sitten oli tämä mielenkiintoisempi simulaatio on se, missä sä voit sitten kokea eri simulaatioita, eli eri teemoja. Yleinen ehkä tuolla on se rakasteluteema tai jonkinlainen sosiaalinen teema, kehitysteema, että sä voit kehittää itseä sosiaalisesti, eli oot jossain ja sitten meet siihen simulaatioon, sitten siellä on ympäristö, missä on naisia ja miehiä ja tällä, ja sitten sä koitat päästä pariutumaan niin sanotusti, tai iskee jonkun naisen niin sanotusti, niin sä pyörit sitten siellä, mä tiedän, kuulostaa vähän kringeltä, mutta sä sitten kehität sitä omaa sosiaalisuutta siinä samalla, ja se antaa sulle haasteita erilaisia sitten, ja niin. Koska mä oon ollut semmoisissa, missä menee asiat todella huonosti tai jännästi tai erikoisella tavalla tai silleen, että niinku, et voi nähdä eri näkökulmista sitä simulaation kautta sitä, miten itse toimii eri tilanteissa. Tai se, että jos siellä onkin vaan vähän niinku henkilöitä ja, tai onko paljon henkilöitä, vähän niin sekin vaikuttaa se dynamiikka siinä. Okei, joo. Ja sitten on ollut paljon näitä rakastelujuttuja sit noissa myös, koska tämä toimii myös siinä, mitä niinku tässä monet haluaa tehdä, on se, että lajit, mitkä ei keskenään ole soveltuvia pariutumaan tai niinku rakastelemaan, yhtymään, niin tota, he sitten pystyy tuossa simulaatiossa tekemään sen. Eli me tiedetään, että okei, no ihminen pystyisi vaikka joku grey-alienin kanssa käytännössä, jos silloin, no grey-alienit on sukupuolittomia, niin se on siinä taas vähän ongelma. Mutta tiettyjä näiden rotujen, kun niitäkin on monia eri lajeja näitä Orionista tulleita. Mutta sanotaan vaikka, että plejadilainen ja plejadilainen ja ihminen, tai maapallon ihminen pystyy paritteelle keskenään. Ne on yhteen sopivia kooltaan ja niin edespäin. Mutta sitten tuossa simulaatiossa pystyy sitä vähän niin kuin laajentamaan, että siellä sit voi olla vaikka sirkka ja saat ihminen, mutta sitten kato, siinä pystyy muottaa, sä valitset sen avatarin. Eli mä olin tuolla nyt mennyt siihen simulaatioon, ja sitten mulle näytettiin, kun siinä on tämmöinen lohikäärme kautta reptiliaan ja reptiloidi, millä on siivet, eli älykäs olevainen, mutta hän on vähän isompi ja hänellä on siivet, ja se koko tekisi vaikean paritella ihmisen kanssa.
Mutta koska tämä oli simulaatio, niin hän siellä sitten valitaan avatari. Hän oli valinnut naisen, käsittääkseni oli feminiininen myös sitten tämä lohikäärme, mutta, tai reptilioidi, miksi sitä haluakaan kutsua. Mutta, eli se alkaa siitä, että saat se oma, mutta sitten se rupesi muokkautua sille, että ne siivet meni kasaan ja sitten rupesi tulee kättä sieltä ja tuli jalat ja sitten niissä oli eri pituisia, eri määrä sormia, sitten ne muokkautui onkin 5 sormea ja sitten silloin tuo oli vähän pitemmät, noin meni alaspäin ja tuli sitten pikkuhiljaa se normikäsi. Ja sitten mä näin, että okei, onpas siinä aika söpönnäköinen nainen, semmoinen, missäköhän mä oon nähnyt, no ei mennä liian pitkälle, mutta oon nähnyt tuon tyylisen, niin kuin tuon tyylistä, no okei, jotain 1900-lukua tällaista näin, kun oli silloin ne Robin Hood-meininki, niin siellä semmoisia söpöjä tyttöjä, niin sen näköinen kasvonpiirteet, jokin semmoiset pyöreät, kivat ja tälleen näin. En jäänyt siihen sitten rakastelemaan tai mitään siihen, että se oli jonkun toisen projekti ehkä. Ja kun mä olen siinä myös ohjassa se jonkin verran ilmeisesti se psyykikko, mutta oli semmoinen fiilis, tai niin kuin, että siitä lähdettiin sitten pois. Mä en tiedä, oliko se mun sitten ajatus vai hänen, mutta sitten mentiin pois ja sitten mä lähdin etsiä, että niin kuin, mitäs haluat täällä. Mä kävelen siellä käytävällä ja sitten on semmoisia niin kuin koppeja tai semmoisia niin kuin semmoiset jännät seinät, missä on niin kuin vaikea selittää, muista tarkkaan, mutta niin kuin no, sitten mietin siellä jotain juttuja, mutta sitten jälkeenpäin selvisi, että ne oli ilmeisesti niin kuin vessatiloja. En tiedä, jotain tämmöisiä. Mutta silleen, niin kuin mä sitten samalla kun mä olin menossa sinne, sitten mua ohjattiin kuitenkin tänne, että mennään tänne. Ja no, sitten mä menen semmoisella alueella, missä on semmoinen ovi, missä sitten siinä on varmaan jonkinlainen sisäpääsy, jotkut pääsee, jotka en tiedä, jotkut luokitukset. Siellä on kuitenkin mä pääsin, koska mä olen sen psyykon kehossa. Mun on se tietty pääsy, mä menen siitä ovesta. Sitten siellä on semmoiset seinät, missä kuitenkin alaosaan tälleen, tiiäksä, näkyy alaosasta läpi. Eli siellä on niinku, mut siellä takana on jotain. Ja sit mä katson sieltä alhaat tälleen. Wow! Et siellä on semmonen niinku tiktak. Tiiäksä, kun noista puhutaan niistä tiktak-ufoista, mitä lentää jotkut on nähnyt. Eli semmonen vähän niinku kiekko, mut pitkulaisempi. Ja sit semmonen symmetrisen muotoinen. Eli just niinku ne tiktak-karkit voi laittaa vaikka tähän kuvaan. Semmoinen iso, mutta se oli hopeisen metallihohtainen, semmoinen tuli semmoinen fiilis, että se on niin hopeeta, ja se hohti samalla semmoista valoa, että se oli todella niin kuin siisti sillä, että naiset, toi on hieno, ja sitten tuli semmoinen valoväläys, ja mä sitten selvitin sitä myöhemmin, että mä, niin kuin, että luultavasti on koitettu mun muistia tyhjentää siinä, mulla tuli vähän mieleen se Men in Black-tyyli, että siellähän oli se välätti, että sitten tyhjentyi muisti. Mutta mulla ei ollut minkäänlaista pelkoa tuossa. Aikaisemmin olisi varmaan ollutkin noissa, välillä on ollut tuollaisessa tilanteessa tuntunut pelko, kun jotain uutta tulee. Nyt mä en enää pelkää noita niin hirveästi, että ilmeisesti sen takia mieltä ei tyhjennetty kuitenkaan. Sitten lähdin seikkailemaan sieltä niinku pois ja sitten tulee takaisinpäin semmoiseen, missä onkin sitten porukkaa. Et tuolla ei aikaisemmin ollut niinku porukkaa missään, mutta täällä olikin sitten vähän enemmän, niinku, että siellä oli jonkinlainen seurustelualue tai jonkinlainen, oltiin menossa sinne, joku oli, mä muistan, oltiinko me käytävällä, käsittääkseni käytävällä, joo, oltiin menossa sinne seurustelualue. Siellä tulee vastaan sitten semmoinen tyyppi, millä on just se, ihan niin kuin Star Trekissä ne puut semmoiset päällä. Ja moni ihan tietää, että Star Trek on itse asiassa kanavoitu, ja se on niin kuin lähinnä Star Wars ja Star Trek on aika kanavoitu informaatio, on tosi lähellä todellisuutta. Myös se logo, mikä siinä on Star Trekissä, ja myös se puvustus on aika lailla samanlainen, mitä noilla aluksilla on. Sitten näkee heti sen statuksen muun muassa puvusta niin edespäin. No mä nyt en tiennyt, mikä hänen status on, mutta voin kertoa siitä kohtaa, selvitin sen sitten myöhemmin kyllä. Mutta hänellä oli niinku kasvot, niin näyttäisi, että se olisi niinku puoliksi palannut. Mikä on mielenkiintoista, kun muuten siinä yhdessä Star Trek-jaksossa on silleen, oliko se, mun mielestä jollain oli puoliksi palannut kasvot. No kuitenkin, ehkä se kertoo osittain sitten, ehkä se on kertoo sen tarinan samalla, mutta kuitenkin tämä tyyppi oli siellä sitten, sanotaan hän nyt vaikka nimellä Jack. Mun mielestä se kertoi sen nimeenkin, kun mä en muista sitä nyt tarkkaan, että mikä se nimi oli, mutta mun mielestä se oli joku silleen perusnimi, että okei, miksi teillä on aina samat nimet, sitten ne selitti sen taas uudestaan, että nämä nimet, mitkä maalla on, niin nämä ei ole mitenkään erikoisia, meillä on jotain omia nimiä täällä, mutta aika moni niistä nimistä tulee alun perin jostain muualta. Että niin kuin Mira ja Jack ja tämmöiset näin, niin ne on niin kuin aika peruskauraa sinänsä, mikä kuulostaa aika mielenkiintoista, mutta joo. Niin, no sanotaan, että hänen nimi on vaikka Jack. Joku tämmöinen kuitenkin kuulosti tarvitsen, että okei, aika normi nimi, joo, että antaa näitä. Sitten se taas selittää sama asia.
Ja sitten se sanoi, että hei, sori, että sä et saa nyt olla tällä alueella, että sä oot vähän niin kuin off the limits. Ja sitten, niin kuin, mä en tiedä, sit puhutko se niin kuin minulle, eli matkalaisella vai sillä tyypillä. Sillä tyypillä ilmeisesti oli oikeus liikkua siellä, mutta sitten kuitenkin se on mennyt vähän off the bounds, kun sillä on matkalainen. Tai mähän, sinne, niin kuin, mähän sitä kehoa ohjaisin kuitenkin siinä. Mutta joo, tälleen se ilmoitti sitten, ja sitten mä heräsin, ja sitten sen jälkeen mä otin kanavointiyhteyden sitten päälle. Mä otin, okei, otetaan siihen, nyt siihen samaan herrasmiehen yhteys, mikä vaikutti sinulle kapteenilta, ilmeisesti kysyinkin hän niin, mutta hän on sen kapteeni. Ja sitten mä kysyin, että onko tämä sun, niin kuin, liittyykö tämä sun rotuun, vai onko sulla kasvot vaan palannut puoliksi, ja mä en muista sitten, mikä se vastaus oli. Tota mä en muista, mutta sitten mä sanoin itse asiassa hänelle, että aika söpönäköinen, että hän on jotenkin, hänestä ehkä semmoinen luotettava semmoinen, semmoinen tomera, mutta tosi positiivinen energia sillä, että hän on se, joka täällä niin katsoo vähän, että kaikille menee asiat hyvin, hän on se, joka ohjaa sitä laiva tosiaan se kapteeni ja sitten mä itse asiassa tää sitten, niin mä kysyn, että missä me ollaan, että sitten siinä oli vähän semmoista pientä neuvottelua, koska ensinnäkin oma ego tulee siihen ja sitten tuntuu, että niin kuin, kun ihminen on niin kuin kytköksissä myös tuonne alaspäin, ei pelkästään on ylöspäin, vaan myös tuonne alaspäin, eli sitten tulee nämä niin kuin negatiiviset henkiolennot ja sirkat ja muut saattaa olla siinä välissä. Ja tässä hän vähän puhukin siitä, että nyt on tämmöistä sirkka-energiaa, että hän ei voi antaa kaikkea informaatiota mulle, koska ehkä niillä saattaisi tulla sitten siitä jotain, että okei, mutta mä en tiedä, onko mä nyt niin erikoinen. Mä niin kuin vähän vastustin sitä, että eihän mä nyt ole niin erikoinen, että jos täällä YouTubessa joku tyyppi kertoo videolla jostain, että millä alueeksi se on ollut, niin tuskin ne tulee just trackkää teidän alusta ja tuhosta, koska tämä ei ole mitään protokollia vastaavaan kuitenkaan. Mutta ne halusivat kuitenkin suojella sitä jonkin verran ehkä. Niillä on joku tietty sijainti ollut, tai en mä sitä sijaintia tiennyt itse myöskään, mutta ne halusivat ehkä sitä sijaintia suojella tai jotain, että ne on nyt täällä esimerkiksi. Ehkä se on nyt off the bounds. Ehkä sen takia se nimeä ei kerrottu ja aluksi sen tarkkaan nimeä, mutta sijainto, mä en tiedä, onko tämä nyt sitten propagandaa vai ei, mutta se kuitenkin sanoo, että se on Starship 2. Niin, Starship 2. Tuosta voi sitten jo päätellä, että aika monella andromedalaisilla on varmaan, niin kuin jos tässä puhutaan Starshipista, että tämä ei ole emoalus. Eli emoaluksesta seuraava. Mä itse asiassa sainkin koot tuohon noin 10 kilsaa pitkä ja noin 3 kilsaa leveä. Olisiko tämäkin sitten TikTokin muotoinen, en tiedä, ehkä enemmän semmoinen Submarine tyylinen. Mutta tässä on, mä piirsin kuvankin tuosta. Kato, voitte perustella, se oli tuo vähän likainen tuo paperi. 10 kilsaa pitkä, 3 kilsaa, eli tuommoinen. Ja Starship 2, eli luultavasti näitä emoaluksesta seuraavia, mihin mahtuu vielä sit niitä tutkimusaluksia ja muita sisään myös. Eli tämä on niinku, et sä varmaan tuu semmoiselta niinku 100, sanotaan 1000 kilsaa tai kuun kokoisella aluksella, että sä tuut tuohon niinku maapallon lähikenttään, et todellakaan tuu. Sä voit tämmöisellä tulla, mikä on 10 kertaa 3 kilsaa. Sitten sieltä tulee pienempiä aluksia, mihin mahtuu vaikka 20 ihmistä. Lähettää niitä, okei. Eli tämä oli semmoinen, eli Starship 2, eli näitä luokka 2 kokoa luultavasti, saattaa olla isompiakin, mutta no, tämän kokoinen, Starship 2, eli näitä on useampi sitten, ja aika monella lailla, niin tämä nimi nyt ei paljasta sitä, että kenen tämä alus oli ensinnäkään. Sori, mä nyt kerroin siitä kapteenista, miltä se näyttää. Mä en ole sitäkään varmaan, oliko hän kapteeni, mutta jotain näitä isoarvoisia siellä. Usual capacity 2000 special. Otas nyt special. Mun käsi on vähän huono. Special beings, mutta meillä oli aluksi telepatia oli vähän suomeksi, mutta sitten mä vaihdoin sen enkkuun, koska heillä on sitten se, että se saattaa mennä vähän ohi, niin hän ymmärtää paremmin sitä enkkuun jotenkin myös telepatiassa, niin sitten, mutta mä jos kirjoitin sitten sen perusteella, niin usual capacity 2000 special beings, mutta mä vaasin siihen, vaadin varmennusta, niin hän tarkoitti materiaalisia olentoja. Eli jos puhutaan nyt about ihmisen kokista ehkä vähän isompikin, niin noin 2000 on se normikapasiteetti, mitä siellä on. Niin on yleensä 2000, varmaan mahtuu enemmänkin jo. Aika iso se on, mutta siellä on, muuten ottaa huomioon, että siellä on nyt aluksia myös siinä aluksessa. Sitten siellä on tietyt tilat, missä ollaan, eli jotain muuta. Mutta siellä on todella hyvät tilat, kun liikkuu. Sinne mahtuisi varmaan se 50 000 helposti myös tarvittaessa, mutta varmaan puhutaan ruokakapasiteetista ja muusta myös sitten siihen, ja lääkintäkapasiteetista tämmöiset, eli 2000 voidaan siellä niin kuin sillä, että ne toimii nämä hommat. You know. Games Immersion. Mä oon kato unenpöppärässä kirjoittanut nämä herätys, mä en saa selvää.
Niin tämä Dragon, joo, se, joo, se oli, joo, kuitenkin se peli immersio, eli se simulaatio semmoinen, että saat siinä sisällä. Vähän niin kuin VR sit, mutta seuraava taso vielä. White Orb UFO oli se, tai no niin, se oli ihan Orb, mutta kuitenkin semmoinen, joo. Sitten mä oon tänne kirjoittanut ehkä Toleka, oli se alus. Mä en tiedä, oliko se sitten, mikä, mun mielestä Toleka on pienempi. Se ei ole 10x3. Onko Toleka just se Pleiadi taiketa sit se kuitenkin näitä aina niitä emo-aluksia, vai miten se menee? Ehkä Toleka luultavasti joo tai ei, en tiedä. Mutta tota, se kapteeni oli mielenkiintoinen. Mulla jäi siitä mielenkiintoista olot. Ja kun mä otin yhtenä sinne, mä olin välillä sitten, kun mä herään, niin mä otan yleensä kanavointin yhtenä, kun se kontakti on päällä. Niin mä otin sen kapteeniin ja sitten välillä mä keskustelin sen toisen kanssa, mikä sitten oli muuten nainen. Mutta mä en tiedä, oliko se just se psyykikko, kenenkin jos mä olin ollut. Mä kuitenkin keskustelin jollekin toisen, mikä keskusti samaisen kapteenin kanssa. Niin vähän vaihdoin, niin sitten mä kysyin häneltä, että okei, no kertokaa nyt mistä päin ja muuta. Sanokaa nyt nimet, että okei, kun yleensä toi telepatia, ei siinä tarvitse sanoa mitään nimiä, titteleitä, vaan se on semmoista tiiäks soljuvaa juttua. Mutta se on vähän tämmöinen ihmisjuttu, että okei, mikä sun nimi on, mistä tuut? Niin se kertoo, että Aldebaran on se, mistä tää yksi tulee, mutta siellä on tietysti useampi laaja tässä aluksessa. Alright, joo. Ja oli mielenkiintoista. Meillä oli hauskaa läppää vähän siinä sitten. Ja sitten oli nämä sirkkalevelit, että okei, sulle ei voida kertoa kaikki protokollit estää. Sirkat saattaa kuunnella niin edespäin. Ja sitten mä huomasin koko ajan, kun mulla on niin kuin semmoinen, alitajunnassa on semmoinen, tulee niitä pelkoja ja sitten tulee silleen, että mä niin kuin rupean haksaa samalla. Vaikka mä, on se puoli, mikä haluaa puhua suoraan, sitten on se toinen puoli, mikä rupeaa haksaa sinne, heittää välit. Ei, mitä jos tämä onkin joku agentti, mikä jos tämä onkin? Onko tämä Vespa nyt oikeasti? Onko te käynyt tarkistaa, että se on Vespa, keneltä nyt ne puhutte tällä? Tiedätkö, että siellä on se alitajunnus, tuntuu, että olisi joku tiedätkö, siru, energiteettinen siru niin sanotusti, mikä estää sitä kontaktia jollain tavalla. Että olisi vielä niitä alavärähteisiä siruja, en sano, että fyysisesti, mutta energiakentässä ehkä. Nämä on mielenkiintoisia juttuja, että nämäkin näistä on aikaisemmin puhunut, mutta Cobra on muun muassa puhunut näistä. Katsotaan, onko mä kertonut kaikki. Okei. Niin, tuossa voisit esimerkiksi ihmis, jos sä haluat olla samassa kehossa siinä simulaatiossa, voit olla joo. Mutta jos sä haluat vaikka muokkautua koiraksi, sä voit täysin kokea se, millä tuntuu koirana olla. Eli sama juttu niin kuin esimerkiksi Avatar-elokuvassa on, että siinähän se tietoisuus siirtää siihen toiseen. Sä voit ohjata sitä vähän niin kuin drone tai niin kuin tälleen. Sä oot silloin se toinen. Nytkin tietoisuus on vaan tässä, mutta unissahan meidän tietoisuus on ihan muualla. Se on toisessa kehossa ja toisessa kokemuksessa ja niin edespäin. Astral-matkoilla ja niin edespäin. Niin tuossa vähän sama juttu. Mutta se vaan, että se menee simulaation kautta sitten. Ja sitten siellä on tietyt parametrit, mitä se toimii, se simulaatio. Ja sitten siinä voi muokkautua koiraksi. Ja sä tiedät, miltä tuntuu kävellä neljä jalalla ja miltä tuntuu käyttää kieltä, kun juodaan vettä. Kun et sä voi juoda koirana tälle vettä, vaan sä joudut käyttää sitä kieltä. Mutta tällä joo. Okay. Eli sitten kun muuttaa sitä avataria, niin se ei ole siltä, että sulta saman tien saisit koira, vaan pikkuhiljaa sä mukaudut siihen, että sä pystyt mukautumaan siihen asentoon ja siihen fiilikseen, miltä tuntuu olla koira. Että se on vähän helpompi se prosessi sitten. Okei. Okay. Onko tässä nyt, onko mä kertonut kaikki? Niin tuntuvasti tuolla aluksella, en osaa sanoa, siis saattaa olla. Mä oon luultavasti siellä vieralla ollut, mutta sitäkään mä en pysty nyt varmistamaan, kun mulle ei hirveästi ole kerrottu. Ja yleensä mä oon ollut sillä, että ei ole hirveästi näy muita tyyppejä. Ja nyt mä haluaisin olla semmoisen moodin, että mulla olisi jonkinlainen opas siellä sitten mukana, että mä voisin jonkunkaan samalla jutella sitten ja kysellä vähän asioita, missä me ollaan, mikä nämä jutut on. Ehkä se vaatii jonkun tietyn protokollan, että edistytään siihen vaiheeseen, en tiedä. Ja en tiedä sitten saako sitten kertoa eteenpäin, mutta olisi kiva, että olisi joku opas näissä sitten tulevaisuudessa. Ja sitten mä sanoin sinne muuten, lähetin duunihakemuksen sinne, että mielelläni olisin sitten siellä vastaanottamassa vaikka ihmisiä, koska mä oon itse ihminen, niin olisi hyvä sitten, jos tulee ihmisiä, niin sitten kertoo, että hei, nyt me ollaan täällä aluksella, tää on tämmöinen systeemi, jos haluat kysellä multa jotain, mä oon Suomessa tosiaan, ja puhuttaisiin henkkuja tälle, niin olisi sitten, voisin mielelläni olla sellainen opas siellä, mikä näyttelee mestoja ja juttelin sitten siitä rahalliset korvaukset, mutta voisin tehdä ilmaiseksikin sitä, koska nehän ei nyt eurona maksa sitä niin kuin, että se on sitten kristalla ja, tai kultaa, mitä ne käyttää muun muassa vaihdantaa, niin kyllä kulla saisi helposti sitten tuolla myytyä kyllä euroksi, jos haluaisi. Mutta en tiedä sitten siitä, että mieluummin tekisi vaikka ilmaiseksi.
mutta se vaatii vähän tota koulutusta aikaksi kyllä, eli toivottavasti lähtee se koulutukseen nyt. No niin, siellä on erilaisia ovia, erilaisia paikkoja. Tavallaan oli se simulaatio-peliosasto, jossa oli sitten enemmän normi-arcade-pelejä myös, tai yksi semmoinen, missä on se ratti, mutta se myös menee immersio osittain. Sitten oli se oli semmoinen museo-alue, missä oli se alus siellä niin kuin seinien sisällä, missä näkyy alhaalta. Se olisi voinut varmaan avatakin ja mennä katsoa, mutta se oli jonkinlainen siellä. Niin se oli semmoinen museo-alue, että se on niiden vanhaa teknologiaa, tai sitten se on jonkun mun teknologia, mikä on siellä esillä. Että siellä olisi varmaan enemmänkin, mitä on niin kuin esitelty, tai ehkä se oli korjauksessa, en tiedä mikä se homma oli. Musta tuli semmoinen fiilis, että se oli semmoinen museo-alue, jonkinlainen historian esine heille. Niin se puustukseltaan vaikutti joltain Star Trek-tyypiltä. Starships 2 oli joo, ja 2000 fyysistä olentoa mahtuu. No mä kerron noin pituudet tossa jo. Okei, no tossa oli aika lailla se, mitä siellä... Siinä oli sitä simulaatio oli pitempäänkin sitten. Mä pääsin nyt, muistan lähinnä sen... Siinä oli tämmöistä paraitumismeininkiä mulla sitä ennen luultavasti. Todella hämät muistikuvat siitä. No niitä on ollut aikaisemminkin, on erilaisia ollut tommosia... Niin, se on jotenkin aina mua kiehtoo kyllä. Olen tosi seksuaalinen, virillinen ihminen. Niin on sitten kiva päästä tonne aluksille, kun siellä on vähän sitten tajurit eri tavalla kautta näitä simulaatioita. Että siellä on Tinderit ja nämä Pornhubit vähän eri tasolla, sanotaanko näin. En muista, onko kertonut siitä muuten sitä heidän Tinderistä. No, mä kerron sen tähän, jos en ole aikaisemmin kertonut, niin tästä tulee nyt tämä. En ole tainnut kertoa. Nämä on välillä semmoisia vähän nolojakin itselleen, ehkä vähän kringematskua, mutta se on nyt osa elämää, niin näin mennään sitten. Jos joku katsoo nämä kringeä, niin sen kun katsoo sitten. Mutta onhan sitten vähän kringeä, niin kuin pariutuu avarsulla tai muuta. Tai pariutuu, mutta kokeillaan. Jotenkin mielenkiintoista nämä on tiedäkö sillä, että on jotenkin kiinnostaa nämä. Onhan niitä, mitkä tykkää turreista ja kaikkea. Että onhan sitä niin erilaisia modeja, mutta... Kyllä mullakin tietty rajat menee, että ei mikään lonkerotyyppi ei saa olla, ja pitää olla myös, niin kuin, että sukupuolen elimet juno mätsänä tälleen. Mutta ei sitten sen enemmän. Mutta tämä Tinderi oli semmoinen, kun heräsin omasta sängystä. Mä en tiedä, oliko se simulaatio, missä on mun huone, vai oliko mä niin kuin, oikeasti omassa huoneessa, mutta luultavasti en ollut, koska tässä lopussa oli semmoinen palauteständi, mitä ei ole normisti. Mutta kuitenkin palauteständi, mä kerron sitkin kohti sen. Niin oli tämmöisessä, siinä mä kuitenkin niinku herään aina omasta sängystä. Ja sit siihen tuodaan, tai tulee semmoinen todella kaunis nainen, mutta sen kasvot on blurattu. Ja sit ilmeisesti mullakin on kasvot blurattu. Ja en nyt miettinyt sitä sit sen enempää, mutta siinä sit niinku vähän, mä muistan riisuttiin vaatteen jotain ja kokeiltiin vähän tälleen. Mut sit mä tajuin, että ei hemmetti, että mä tunnen tämän henkilöä ja meillä on joskus ollut jotain juttuja tälle ja sit on mennyt niinku pänksit ja ollaan niinku sovittu, että ei enää tavata ja tälleen. Ja sit mä sanoin hänelle, että sori, mut että onks tää nyt niinku, että vespa täs näin, että sori, tää menee nyt tälleen. Ja en sit kysynyt, että haluuko hän jatkaa tai muuta, vaan mä oletin niinku tai luin sen, että okei nyt lopetetaan, koska tää on ehkä vähän niinku väärin nytten. Ja näin sit ei ollut tiennyt sitä, koska ne voi... Nämä, ketkä laittoi tämän Tinderin NS päälle sieltä, en tiedä, oliko se näistä andromedalaisia, mitä nämä oli, kenen teknologia tämä olikaan, mutta tuli meille ehkä joku andromedalainen teknologia. En tiedä, en osaa sanoa, kun en ole kysynyt, mutta luultavasti semmoinen fiilis pohjalta näin. Niin sitten juteltiin tästä asiasta ja sitten tulee semmoinen, että haluatko lähettää palautteen, joku mä muistan, että niinku, se oli enkuks, mutta se silleen, että niinku, haluatko lähettää virheraportin. Niin sit mä olin, että joo, kyllä, totta kai. Ja, tai lähetä raportti, kyllä, totta kai. Mutta sit mä en tajunnut sitä, että se on niinku se virheraportti heille, että se menee niille, että kelle se menee ja muuta. Mutta sit se menee just niille, ketä sille henkilöstölle ja sit sinne järjestelmään. Ja sit silleen, että niinku, et joo, että ne lukee sen energiteettisesti, että okei, nyt nämä olisi vaikka sopiva niinku pari niinku tunne seksuaalileveliltä, että nämä voisi niinku normaali elämässäkin rakastella keskenään. Ja sieltä voidaan suoraan laittaa, mutta totta kai olikin, koska meillä on vieläkin, tai mulla on vahvat tunteet tätä yhtä henkilöä kohtaan. Ja tykkään hänestä, mutta tosiaan meni hommat poikki, eikä ole enää yhteyksissä, mutta
Mielenkiintoista sitten. En tiedä, onko hänellä sitten ollut samanlainen kokemus, tai onko hän, muistaako hän sitä. Koska hän, olisi mielenkiintoista, jos hänellä olisi ollut samanlainen kokemus, ja hän muistaisi sen. Että joo, mä olin tämmöisessä simulaatiossa, toisella olisi pulurehtu kasvot. Ja... Niin, mielenkiintoista, joo. Siinä oli sitten jotain muutakin. Se on semmoinen päätelaite, missä on niinku semmoinen niinku kosketusnäyttö ja tälleen. Niin, sitten siinä oli varmaan muutakin. Siinä oli jotain, että voit lähettää raportin sinne. Muistaakseni mä kerroinkin sitten siinä jotain, että okei, että älkää nyt laittako tätä henkilöä. Et... Ja no sen takia varmaan ehkä siinä oli sitten plurattukin ne kasvot. Ehkä ne näki, että se energia sopii, kunhan kasvot ei näy. Mutta se, että minkä takia, että se on niinku eettisesti väärin kuitenkin. Tai en mä tiedä, ehkä hän ajattelee, että olisi silti jees niin kuin tämmöisissä kokemuksissa ja niin kuin tehdä hommia. Koska mullekin olisi ollut jees, tiedäks. Mutta me ei juteltu siitä, vaan se, että hei, tässä on tämä, että niin kuin... En jäänyt kyselemään sitä sen tarkemmin. No kuitenkin, mielenkiintoista joo. Sitten on ollut tämmöisiä kapseleita, missä on niinku, listaus siitä, kenen kanssa haluaisit pariutua. Kaikki, mistä olet koskaan fantasioinut, listaus niistä, ja sitten ne on niinku yhdestä tähteä ja viiteen tähteä. Yksi tähti on se, että sä just haluaisit pariutua. Tietysti nyt nollan tähden ja muita ei ole, kenen kanssa et haluaisi pariutua, mutta sitten... 5 tähteä on se sun niin kuin paras unelmajuttu, mutta sitten siellä oli 6,5 tähteä. Ja ne oli sitten semmosia, että ne, oli niin kuin, ne tuli semmoisissa kapseleissa, missä näkyy, että se ihminen on siellä sisällä. Sä näet, mitä se tuntuu ja muuta. Ne oli luultavasti hologrammeja, eli oli hologrammeja, mutta näissä kapseleissa siellä ei ole niitä ihmisiä oikeasti ollut, mutta ne oli hologrammeja. Ja sitten ne tulee sinne, sitten mä sanoin, että okei, järjestä tähän näin, tai ja pistetään randomisti nämä, pystyy itse mielellä vaikuttaa, miten se toimii, mihin järjestykseen ne tulee. Mutta kun mä katsoin niitä 5,5 tähden, 6 tähden juttuja, niin se mä tunsin energiaa sitten kapselin läpi jo. Sellainen sähköinen, todella vahva seksuaalinen energia. Ja jotkut näytti todella mielenkiintoista, näytti sillä, että okei, nämä on niin kuin, siis oli selvästi toisia lajeja, että on niin kuin jonkin verran jotain kissageenia ja muuta niissä. Mutta silleen, että ne on niin kuin sängyssä todella niin kuin hulluja. Tai silleen, että, niin kuin, että menee todellakin sen 6 tähtiä, osaa sellaisia temppuja, mitä me ei osata. Plus että ehkä saattaa sukupuolielimet olla erilaiset, ne tuntuu erilaiselta. Ja plus sit, jos ne, se taso, koska se, että kun sä rakastelet jonkun kanssa, niin se on todella tärkeää myös se, miten se sydänsakra on auki, mikä se tunne on sitä toista kohtaan, tai kuin rakastavainen se toinen on. Se on todella, niin kuin, okei, voi olla platonista seksiä, ja sitten se on vähän semmoista niin kuin rynkytystä, joo, tiedäks, you know. Mutta sitten kun se oikeasti se tuntee, että sä rakastat toista, niin se tuntuu fyysisestikin 100 kertaa paremman, jos oikeasti rakastaa toista ihmistä muuta. Niin tossa oli vähän sama, mutta sitten mä olin niin jännittänyt, että okei, pistetään nyt tämän, niin kuin, mikä se oli, 2-4 tähteen, ja arvotaan sieltä 1. Ja sitten sieltä tuli yksi, mikä oli Pornhubissa yksi näyttelijä, se oli 3 tähteä merkattu siihen. Ja en muista nyt sen nimeä, mutta se on blondi, vähän pyöreänainen, silleen semisti. Mä en yleensä tykkää mistään niin kuin pyöreistä. Yleensä aika silleen peruslaihasta, niin kuin mä oon itsekin, niin ehkä se silleen pystyy samaistumaan jotenkin, en tiedä. Isot tissit ja kaikkea, mutta on aika kaikki ruokainen, mutta niin kuin lihavista tietty painoluokan yli, kun mennään, niin en tykkää. Mutta toi oli silleen vähän niin kuin muodokas pyöreä, tietyllä tavalla. Ja... Varmaan nykyään joku 30 muuja. Tiiä, kuitenkin niin se sitten siitä tuli, että okei, tämä on valittu mulle ja sitten tietysti mä herään sitten, että en päässyt sitä kokea tai jo mielityhdettä tai jotain. Tästä ei pitänyt tulla näin pitkä video, mä pahoittelen. Ihana, jos katsoitte loppuun asti. Hei, jakakaa video, tykätkää videosta ja saa lahjoittaa, jos haluatte tukea näitä systeemeitä. Ja mua kiinnostaa yhtään, siis... Tai kiinnostaa, kertokaa vaan, jos tämä oli teidän mielestä nolla tai jotain. Niin. Mutta se, että niinku, mä jaan kaikki, mitä mä oon kokenut, ja mä haluan kertoa niistä suoraan ja nöyrästi, vaikka ne olisi mun itsestäni noloa ja olisi helpompi jättää kertomatta, niin mä kerron ne silti, koska mun mielestä se on tärkeää, että totuus tulee semmoisena ulos kuin totuus on. Se on aina mun mielestä se. Jolloin mä sanon epämiellyttäviä totuuksia, otaisin damakeen ja ehkä nolostelen pari päivää, kuin se, että mä jättäisin sanomatta. Enkä tekisi sitä, mitä on oikein. Ja joskus otan sitä, joskus tulee kovia väittelyitä, kun sanoo epämiellyttäviä faktoja, mutta ei sitten sen enempää. Niin, energiat on ollut aika raskaita välillä tässä kyllä, että on ollut tämmöistä. Facebookissa on raskaat energiat, kun mä oon siellä nyt päkkiin. Mutta koitan nyt sitten selvittää niitä. Välillä on tehnyt liian nopeita johtopäätöksiä, että kyllä virheitä tulee tehtyä, myönnän sen, että on niinku
jakanut väärääkin informaatiota. Tuossa oli toi Stanley Kubrick oli vuotanut, tai siinä haastattelu oli Stanley Kubrickista, missä hän kertoi sitten, että hän ohjasi ne kuvideot ja sitten julkaisi sitten informaatiota ja eteenpäin se video. Ja sitten tutkin sitä lisää ja tuli kommentti, että tämä ei ole Stanley Kubrick. Mä kävin katsoa sitten uusimmat kuvat ja vertaisin sen videot. Kyllä se aika samat näyttää, mutta sitten selvisi, että ei se ollutkaan. Että Stanley Kubrick oli kyllä itse asiassa tummat hiukset ja siinä oli harmaat. Mä tein sen analyysin, mutta niin sitten tulin siihen analyysissä siihen loppupäätelmään, että ei se ollutkaan Stanley Kubrick. Ja selvitin sitä. Mutta silti siinä on paljon mielenkiintoista. Se niin väitettiin, että sellainen kuin Tom Malk on näytellyt sen, mutta siitä ei löydy taas mitään informaatiota sit henkilöstä. Siitä ei löydy yhtään kuvia sit Tom Malkista. Yksi Facebook-profiili löytyy, missä ei ole kuvia ollenkaan. Mutta mitään niin informaatiota siitä ei ole sit henkilöstä löydy. Sillä ei ole mitään nettipresenssiä, niin se on mielenkiintoista. Että onko tämä, niin ehkä siis Stanley Kubrick-jutussa on jonkinlaista perää, mutta tämä video ainakin oli feikattu. Et saattaa olla, että sillä videolla peitellään jotain. Mutta se, että nyt mä oon oppinut tässä vähän, että ei saa tehdä liian nopein johtopäätöksiä, ja välillä on myös hyvä sitten. Ja tuossa oli, niin oli hyvä, koska mä olin just tekemässä tuosta jutusta artikkelia. Niin mä tein nyt aluksi Facebook, että mä oon tekemässä artikkelia, tässä on nämä informaatiot, sitten mä vähän heitin muuta noita kuusalaita toteroi siihen. Niin se oli hyvä, että sitten siellä tuli, ja se tutkinta edistyy myös sillä tavalla, että sä jaat sen vaan automaattisesti, mitä informaatio sulla on. Sitten sieltä tulee kommentti, että hei, näin ei ole näin, ja sitten tulee väittely vähäksi aikaa selviä. Myönsin sitten, että hei, mä olin väärässä, ja mä eritoisin sen päivityksen myös siinä laitun editin loppuun, että tämä ei ollutkaan Stanley Kubrick ja niin edespäin. Kiitos siitä, jotka osallistuivat siihen keskusteluun, ja ehkä teen sitten sen artikkelin, ja se olisi hyvä tehdä sillä siinä näkökulmassa, että kaikki ei myöskään kuuhun liittyen ole pidä paikkansa, vaan myös tämmöistä väärää informaatioon. Että sitä voisi käsitellä vähän niin kuin molemmista näkökulmista. Mutta katsotaan sitä, teenkö sitä vai enkö, koska toi nyt sitten ehkä voisi jättää tekemättäkin, mutta mietitään nyt hirveästi on projekteja. Liittykää Suomen Galaktisen liiton jäseneksi, nimittäin saatte 2 ekaa jäsenlehteä ja 3 ilmestyy nyt tämän kuun lopussa. Ja se tulee kaikille, ketkä on jäsenenä. Jos teillä on aikaisemmin ollut jäsenyys, mutta ei ole enää voimassa, niin ette saa 3. jäsenlehteä. Eli jäsenyys pitää totta kai olla voimassa myös. Se on vuoden voimassa. Voitte katsoa siitä tervetuloa viestistä, mikä tuli sähköpostiin. Siinä on se ajankohta, koska se on tullut voimaan, eli siinä päivänä siitä vuosi eteenpäin on voimassa. Ja siinä on liitteenä se jäsentodistus. Jäsentodistuksessa on aina se voimassaolo aika päivämäärä. Jos ette muista sitä, niin lähettäkää mulle sähköpostia tai suomenkalkkisliitto.net-sivuston kautta yhteislomakkeella viestiä, että onkohan mulla vielä voimassa vai ei, jos ette tiedä. Ja sieltä voi sitten sinne jäsenyyskohtaan, niin siellä voi hankkia sitten taas vuoden jäsenyyden eteenpäin. Et tilaamalla vaan uudestaan jäsenyyden, ja sitten siinä tietokentässä ilmoittaa, että haluan jatkaa vuodella eteenpäin. Siellä pystyy valitsemaankin kyllä sen, että jatkan vuodella eteenpäin, se olisi ne valintajuttu myös. Mutta sitten kannattaa eritellä se, että haluanko kunnianjäsenyyden vai perusjäsenyyden. Jos vaikka en ollut perusjäsenyys, nyt haluan kunnianjäsenyyden, niin se kannattaa eritellä siinä, että mä osaan sitten lähettää oikeanlaisen laskun sit siihen. Niin sitten tosiaan teille, ketkä liittyy jäseneksi, niin tulee 3 jäsenlehteä jo. Jäsen saa aina kaikki aikaisemmatkin jäsenlehdet. Digitaalisessa muodossa tulee tosiaan, lukulinkki tulee. Ja sitten eksklusiivista materiaalia, niitä videojuttuja, mitä siellä on jo, ja mä oon lisäämässä sinne muutamia käsikirjoituksia, mitä mä oon tehnyt sitten eri artikkeleista tai videoille muuta, niin ne on sitten tekstimuodossa myös. Ne on eksklusiivisena. Ja sitten semmoista, mitä siellä on semmoista, mitä muualla ei muun muassa ole sitten kyllä videomuodossa ja muuta. Ja lisää on tulossa kaikenlaista. Jäsenkortit kuuluu tietysti myös siihen, että tervetuloa jäseneksi. Meitä on yli 150 jo Suomen Galaktisessa Liitossa. Taikkaa numero en kerro. Se on sellaista informaatiota. Mutta ainakin yli 150. Se voi olla 3000, se voi olla 1000, se voi olla 200, se voi olla 180. Se voi olla 1000, mutta ainakin yli 150 on mysteeriluku. Niin, mitäs tässä muuta? Ei varmaan muuta kuin tykätkää videosta, jakakaa, saa lahjoittaa, jos haluaa tukea tämän toimintaa. Liittykää jäseneksi sillä tavalla, tuette toimintaa, siellä on aina vuoden voimassa ja niin edespäin. Ootte mahtavia, pidetään lippu korkealla. Morjes!